Okei, nyt meillä on vähän rauhallisempi video, mitä viime kerralla oli. Hei kaikki, tälle by the way. Nyt ei oteta silleen niinku äkäisesti kaikkia vastaan. Nyt otetaan niinku rauhassa. 25 ironia. Haluan lisää. Tarvin kyllä lisää kouliikin. Oh god. No se on ehkä sen ajan murheita. Nyt mä haluan vain itselleni uuden kirveen. Jep. Heitäs noin tonne, nää tänne bla bla bla, kaikki pois, mitä mä en tarvii. Eli kaikki. Mitä mä otin takas, what? Ei. No toi voi pläntätä johonkin maahan. Toi menee tohon. Ja herra, mennään hakkaa. Come on, enkä mä heittänyt sit kirvestä. Höpsy kirves. Siinä menee tohon. Tehän näin päin. Toi menee tohon vielä. Ja, nyt mentiin. Heittämään puita siis. Wow, squidia. What up, squidies? You squiddling around, squiddling ja lampat tuota persestä. Täällä on pieni side note. Otetaan sinun mukaan, me aina tarvitaan. Isoja vuoria. Jännittävää. Aika mahtavaa. Nyt pitää vaan muistaa, miten mä pääsen takas. Pysykää siellä ja kuolkaa. Mä en halua nähdä teitä enää ikinä. Tarvitaan paljon puuta. Täällä on paljon ja paljon, ehkä yksi täkki. Tää on tällainen puunhakkausreissu. Puunhakkaus ja talon kehittämisreissu. Mä tarvin ihan sikana koalia. Mä tiedän mistä saada sieltä Dunkönistä, mutta se on niin iso ja pelottava. Mä en halua mennä sinne. Pelottaa ajatus siitä Dunkönistä. Kaikki myrkky, hämähäkin, no, oksettaa ajatuskin sitä. Sitten jos tulee yksi skeletoni vielä samaan aikaan, niin mä eikö ottanut. Oh god. Mä vaan ajattelen asiaa, niin kaikki on hyvin. Kaikki on hyvin. Mutta viime episodissa oli se homo traktorikuski, niin heti kun mä lopetin episodin, se katos. Ei sen jälkeen kulunut mitään. Se oli vaan siinä joku 10 minuuttia. Ei, Colorhammer Record episodi. No, trollololo. Trollololo. Sitten se lähtee. Kunnon douchebag. Tollasia kavereja pitäisi vetää turpaa heti tavattaa sitä syntyessä. Se on silleen, kulta, minä synnytän nyt. Hienoa. Se on poika. Ihanaa poika. Lyödään sitä turpaan. Siitä tulee paska ihminen. Ja niin se saa niinku turpaa heti syntyessä. Silleen pitäisi tehdä ihmisille. Jotka on tollasii douchebaggeja. Jotka ei kunnioita toisten rekordas rauhaa. Nice mad. Okei. Possu. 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 Mä rikkaan possuista. Possut on paljon mukavampi. Teistä on niinku jotain hyötyä jopa. Sä oot oikeesti niinku chillee. Te tykkäätte näistä puista, tykkäätte chillalla puissa. Ette kato tollasii niinku lampaat on vaan tollasii märehtii. Teistä voi saada hyötyä, jos teet tappaa. Tulee vähän paha mieli, mutta se on evoluutiota. Ja te ymmärrätte sen. Sen takia meillä on niin vahva konnektio possut. Toisin kuin lampailla. Ne vaan bää. Me ymmärretään toisemme possut. Ja siinäkin siellä Höpsöp Spider-Man possu kattanut liikaa. Simpsi? Ei. Simpsoneita. Simpson-elokuva. Noni, tuu. Tuule pekonit mulle. Noni, kiva pekonit. Haasta paskalammas. Sä ette saat sen mun miekkaa. Mun pitäis tappaa sut jollain sokeriruualla. Tästä kylä edistyy. Mä en tiedä kasvaaks nää. Mä en yhtään tutustunut Minecraftin kyläominaisuuksia sun muihin. Mä en tiedä kasvaaks nää kylät vai mitä, mut mä voin katsoa, mitä nää treidailee. Haista paskalammas. Ja mä voin pölliä näitten plänttäykset sun muut.
Kiitos näistä, arvostan kyllä suuresti. Aina nälän sattuessa te olette iso apu mulle. Tee, mitäs kyrpänaama? Sä haluut omenat, eikö sä annat mulle omenat, entä sä? Nää on samat, mitä viimeksi. Voisin tappaa vaan nää kaikkihan sen takia, koska näistä ei ole mitään hyötyä. No niin, siellä puhutaan varmaan paskaa minusta. Joo, ei kiinnosta. Ei kiinnosta. Ei mitään niinku chanssia vaihtaa. Sulla oli mielenkiintoisi. Dude, you have not changed. No, mä dikkaan teidän pellosta, se on ehkä tärkein. Mä voisin itekin tehdä pellot oikeestaan. Mä ei tarvi mennä naapurikylään pöllimään viljaa. Mutta aika näyttää mitä mä teen. Pitäis tehdä buketteja kantaa vettä, hirveä homma. Ehkä ei ole niin hirveä homma, mut siis se ei oo nyt tän hetkinen homma, sanotaan niin. Nyt mä vaan tykkään käydä pöllimässä naapureitten. Ja pistämässä ikkunat paskaksi. Toivottavasti sieltä tulee lammas ikkunasta ja tappaa teidät kaikki. Koska lampaat on persestä. Ei, mulla on lapio. Mä otan nyt vähän tätä mukaan. Noh, on mun lapio. Haista paskalammas. Mene pois mun läheltä. Come on! Mä sanon, että mene pois mun läheltä. Mä en tykkää susta. Mitä mun pitää vielä sanoa, että sä ymmärrät? Bää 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 bää. No just niin. Yritän nyt niittenkin. Mitä? Kiva, se lähti menee. Se sen tää ymmärrys, kun mä sanoin sille itse omalla kielellä, mitä asiat on. Silloin ymmärtää kyllä. Vähän voima sanoi, pitää käyttää niitä omalla kielellä. Johan ollaan nöyrää lammasta sen jälkeen. Onks mä yks täkki tätä? Nice. Nice job myself. Thanks me. Musta lammas kuole. Ja nyt mun pitäis löytää takas kotiin. Ei oo niin helppoa se enää. Tähän miettii mun kyllä trompeja. Ehkä näitä on trompilampaita. Huolestuttavaa. Trompilampaat, aktivoitukaa. Jaa, mä hakkasin puun alas. Mä oon ylpeä itsestäni. Tarvitsis täkin puuta. Oho, mulla on yksi täkki. No, kaksi täkkiä voi satuttaa ketään, paitsi lampaita. Ja, onks mä sanonut, että mä en tykkää lampasta? Okei, mä sanon jo pari otteeseen. Kyllä te ymmärrätte. Hei, omena. Kyllä, kiitos toinenkin. Omenat on hyviä. Kiitos paljon. Mä oon kohta 20 levelinen. Ai että, mitä enchantteja mä saisin aikaiseksi, mutta ei. Ei. Oh, mitä mä painan? Oh god, mä painan tää alttiini. Aina mä tarvin koalia lisää. Mä pitää tehdä uhrauksia. Nyt mä kyllä haluan lammas. Mä etän vaan tonne laavaan ja tapannan kaikki mieluummin. Se, mitäs mun talo oli? Oh god, mä oon eksyksessä. Näinkö aina? Okei, ei paniikkia. Se oli vuoren lähellä. Ja mä näen nyt vuorta. Se on jossain täällä lähellä. Yö tulee. Ei paniikkia. Oh, koti. Oh, ihana koti. Voisin nyt kasvattaa taas kodin. Fuck it, mä vaan teen tästä tasakorkeuksen. Lalala, niin tehdään vähän tästä korkeampi. Niin kuin näin. Satu tielle, anteeksi vain. No niin, ja sekin ongelma on nyt hoidettu.
Ei tuu turhaa, jotka töydit ja kivet tielle, kun yritän rakentaa omaa taloa tuossa näin. Jep, jep. Mulla loppuu kivi kesken. Miks mulla on vielä? Come on, riittääks tää? What the fuck? No ei riitä. Mä tarviin yöunta. Toivottavasti tänne ei tunnu ketään häiritsemään mun kun mun nuku. Jos on creeperi, niin oikeesti mä lopetan peli. No siis peli loppuu, mut... Noni, päivä. Eikö ketään tullu? Nyt muutaan nää... tohon. Ja katsotaan miten täällä menee. 40. Come on, eiks mulla yhtä No mä menen hakkaan vähän lisää. Koolia. Me tarvitaan nimittäin koolia tohon, et furnassa pysyy hengissä. Se on uhraus, mä tiedän. Tai joskus uhrauksia pitää tehdä. Tässä oli lähen kooliseinä muistaakseni. Jep. 20 levelin, ding ding ding. Vähän tulee muuten nopeasti leveli. Ja hakkaamalla vaan kooli. Vähän liian helposti, ellen sanois. Oliks täällä vielä enempää? No, toi saa riittää. Täksi aikaa. Eikö tuolla vielä vähän? Ja tässä on. Mä oon kohta max levelin, eikö mulla yhtä diamondia löydettynä. Ihan varmasti kun mä menen tänne tota ravineen vähän etsimään, niin siellä on diamondeja. Se on joku toisen episodin aika. Ei tämän. Tämä episodi on omistettu rakentamiselle ja pelkästään rakentamiselle. Ja tietysti 20, johon noit tuli paljon. No mun piti tehdä shoveli tietysti. Goddammit. 21, oho, tulee ihan liikaa expoa. Mä olisin ikinä uskonut sanomani tätä, mutta expoa on vain liikaa. Näin. Shoveli käteen ja menoks. Pitää nimittäin kaivaa yksi kerros alemmas, että saa puulattiat. Ja puulattiat sen takia, koska ne on awesomein näköiset. Tiedätte itekin. Puulattia is freaking awesome. Ja näin. Meillä on lähes valmiit puulattiat. Kaikkea pitää hakata, missä ei ruoho paista. Ei kun ruoho paistaa siis. Ja siitä tietää, että se on jo käytetty, kun ruoho ei paista. Colorhammerin vinkit kodin rakentamiseen. Kun rakennatte kotia, muistakaa mätkiä ruohoa turpaan. Se tarkoittaa, että ruoho on nyt valmis olemaan talon muodossa. Ja älkää feilatko joka toista liikettä, minkä te teette. Niin teille tulee kaunis talo. Ja kuten huomaatte, kaunis talo on muodostumassa ihan hyvin meikiläiselle, ilman mitään lisäapua. Ja nyt olemme lähes valmiita tässä talon rakentamisprosessissa. Noin, nyt mulla on tarpeeksi. Oh, ihan liikaa. Oh well. Ja nyt meillä on... Voittamaton Dotteris kerran. Pou, pou. Lentäen taivaalle hän vain pier katoaa. Tohtori Sykker, transseksuaali on... Ei. Mitä mä taas ajattelen? Mun aivot toimii huolestuttavan hitaasti ja huonosti. Pitää sanoa tähän näin, tähän väliin. Oh god, oh dog, nenä tukkiutuu. Voisin tehdä oikeastaan katon tästä samalla. Mä tekisin vähän erilaisen katon kuin normaalisti. Se olisi niinku 50-50. Puolet puuta, puolet stonea. Elikkä tästä näin niinku... Oh god! Noin. Sitten op...
Näin. Hop. Oh god. Noin, nyt paljon parempi. Huoh, kun mun aivois oikeesti pyörii vaikka mitä muuta, niin mä en pysty ajattelemaan tätä peliä. Vaan mä ajattelen ihan mun omia ajatuksia, niin sen takia mulle tulee se hiljaisin hetkiä. Mä yritän vältellä niitä. Mä yritän lukita mun ajatukseni pois syvälle mieleen, jossa ne eivät enää koskaan häiritse ketään. No niin, ja siihen tuli kaunis ikunan paikka. No, voisin käyttää lappio, kun mulla jopa on sellainen. Okei, okay, nyt vaan alas. Hop. Ja voilà. Ja terrumat rakennukset menemättä nyt pois. Ja heti kun mulla on valmiina... Valmiina. Tuo, mikä nyt tää onkaan. Ironi. Niin, pistetään... Ai, se on valmis. Nice. Oh god, melkein leveli. Pistetään hiekka tulille. Hiekka on valmis, me saadaan tohon kaunis ikkuna, me saadaan tänne kauniita ikkunoita, ja me saadaan kaikkialle kauniita ikkunoita. Sisäänkäynti pitää vain miettiä uudelleen. Mutta hei, oottakaas. Joo, elikkä tosiaan tää episodi oli tässä, taas meni hiukan yliajalle, mutta... Pistetään se puiden piikkiin. Ei. Vampanto persistä. Niin. Tykätkää videosta, jos te taas tykkäsitte meikäläisen maankirjastekoilusta. Ja mä selvisin. Se on yksi tykkäämisen arvoinen syy. Ja sitten toinen, että kommentoikaa toki teidän mielipiteenne lampaista ja muuta hauskuutta. Colorhammer sanoo kiitos, hei, ja kattoikkuna sanoo bye bye.